tervehdys. Tein Helsingin kaupungin ja osuuskaupan kanssa semmoisen diilin, että ajelen tänään tämmöisellä kaupunkipyörällä, mutta koska en ole mikään vihreiden kärkipoliitikko, niin joudun tästä 5 kuussa maksamaan ja itse pitää polkeakin, kun ei sähköjä ole. No, pientä laittoa vaatii vielä Stadikan edustalla, mutta Helsingin Olympiastadion vihitään tänä viikonloppuna virallisesti käyttöön. Moni kysyy, että miksi näin isolla rahalla, mutta onhan tässä nyt se hyvä puoli, että näkevät nuoremmatkin sukupolvet nurmen huippukunnossa. Se, että milloin stadion saadaan täyteen, se on ajan kysymys tai koronan kysymys, koska 36 000 mahtuu katsomaan, mutta ensimmäisessä futismatsissa naisten kansallisliigan ottelussa tupa oli täynnä 1400 katsojaa koronasääntöjen vuoksi. Olympiastadion selvisi sodista, niin kuin tietysti koko Suomikin. Suomi selvisi koronan ensimmäisestä aallosta, mutta näinköhän Suomi nyt sitten tukehtuu toisessa aallossa räkänokkiin. Nimittäin jokainen tajuaa, että jos jokainen nuhatippainen päiväkotilapsi pannaan koronatestiin, niin ei se mikään ihme ole, että testit tukeentuvat. Varsinkin kun näiden päiväkotilasten koronatestien osumatarkkuus on tähän mennessä ollut promille luokkaa. Ajatelkaa, mitä SDP olisi tehnyt, jos pääministeri Sanna Marin, joka pitäisi viikonloppuna valita SDP:n puheenjohtajaksi Tampereen puoluekokouksessa, ilmoittaisi nyt, että hän ei päiväkodista saadun nuhan takia pääsekään kokouspaikalle. Sama ongelma tietysti monella muullakin. Mutta Skopien lentoja kannattaa ilman muuta ratsata. Siellä osumatarkkuus on ollut 10-15% luokkaa, eli aika huimia koronatartuntapositiivisuuksia on mitattu. Mutta yksi asia on Suomen kansalle jäänyt selvästi epäselväksi. Nimittäin jos joku luulee, että Makedonian kukkuloilla on tosi paljon porukkaa, jotka kaikista maailman paikoista haluavat nyt juuri Turkuun, niin pieleen meni. Itse asiassa, jos jotkut lennot kielletään, niin tässähän pitäisi kieltää ne menolennot Turusta Skopjeen, koska menopaluulentojahan ne ovat. Puolet matkustajista on suomalaisia reppumatkailijoita ja toinen puoli mummolassa Kosovossa lomailevia Suomen kosovolaisia. Saa nähdä nyt sitten, mitä Kiuru ja Arakka keksivät. Yritin muuten Amerikan sukulaisille selittää vähän Suomen politiikkaa näin, että The magpie proposes to suspend flights and a lark agrees. Eli harakka haluaa lopettaa lentämisen ja Kiuru kannattaa. Tässä vaiheessa kaikki puhkesivat nauruun. Tiedättekö Yle Areenan suosikkisarjan Le Bureau, eli Vako ja verkosto? Tapaus Navalnyista ei ehkä pitäisi sanoa paljon mitään, mutta ainakin Le Bureau-sarjan ystävät hieraisivat silmiään ja kenties korviaankin, kun huomasivat, että likipitäen ainoa Navalnyin tapauksen silminnäkijä oli nimeltään Pavel Lebedev, alias Paul Lefebvre, alias Guillaume de Bailly, alias Maletroux, alias Moukka. Erikoista. Mutta mikä oli tarinan opetus? Valko-venäläisten lisäksi kannattaa kuppiloissa varoa myös teetä. Pysykää turvassa.